Pirr, pirr. Ei nyt. No, toinen lähtee suoraan kampaamaan. Minä näin kampaamo varattu moneksi. 9 ja kello kohta 9. No sitten tuossa on loppusi. Minäpäs nyt on selvä. Moi Sissi. Ai moi. Sullakin on näyttävästi. Onks muodonmuutos? Moi. Joo. Tänne tulisi, kuka tämä nyt oli, mutta muodonmuutokseen. Sissi vai? Lilli. Siis Lille. Kiitos, nämä on aivan mainio. No olepa hyvä. Eipä mitään. Thanks. Näytät niin hienolta. Kiitos. Ei ole hyvä siis. Se kai on puheen. Onks mun varo nyt? Joo. No taidan mennä kotiin. Ovella ollaan. Missäköhän muuten koiran? No. Menen nukkumaan. Siinähän sinä olet. Annan sinne ruokaa. Kasviksistako sinä tykkäät? No, ota sinne kasvisruokaa. Kasvista. Odotas hetki. Olepas hyvä kasviksia. Minä menen itse nyt nukkumaan.